the center of our love I stand, and from that center I, the soul, will outward move. From that center I, the one who serves, will work. May the love of the divine self be shed abroad in my heart, through my group and throughout the world. May the love of the divine self be shed abroad in my heart, through my group and Very good morning, Sunday morning from Finland and from Europe. Oikein hyvää sunnuntai-aamua kaikille. Warmly welcome into our Ask project and this morning's money meditation. Sydämellisesti tervetuloa tähän Ask-projektiimme ja tämän aamuiseen rahamietiskelyn. This is the purpose which is based upon what Master D.K. is saying or advising us to do this meditation, attracting money for hierarchical purposes every Sundays. Ja tämä perustuu siihen, että mestari D.K. on suositellut pitämään tämän rahan magnetisoimisen tänä sunnuntai-päivänä. And of course, this day is the day of the sun, ja tämähän on auringonpäivä. And this, the esoteric side of the money is very much related to the sun, as we have learned in this meditation. Ja esoterinen rahan puoli liittyy aurinkoon, kuten olemme jo tässä mietiskelyssä oppineet. Just few things. We start immediately in visualization. Aloitamme suoraan visualisaatiolla. From the book Reappearance of the Christ from page 171, D.K. is talking for us about again money. Kirjassa Kristuksen jälleen tuleminen D.K. puhuu jälleen taas rahasta. He is saying that this major difficulty is based upon money, and it appears to many at times to be an insuperable one.
Hän sanoo, että rahaan liittyvä on ehkä suurin vaikeus tänä päivänä ja monille toisinaan ylipääsemätön. It involves the problem of a true financial trusteeship and the deflection of adequate sums of money into channels which will definitely aid in the work of preparation for the return of the Christ. Se liittyy todellisiin taloudellisiin luottamustehtäviin ja riittävien rahasummien ohjaamiseen kanaville, jotka tulevat varmasti auttamaan Kristuksen palaamisen valmistelutyössä. It is closely tied up with the problem of right human relations. Ja se on läheisesti sidoksissa oikeiden ihmissuhteiden ongelmaan. So let us take this, how the money problem is tied up with the human relations. Pohdiskelkaamme sitä, kuinka itse asiassa tuo raha liittyy kaikkiin ihmissuhdeongelmiin. You can think about, just start from your own surroundings, from your own environment, in your own relationships. Aloita pelkästään ihan pienistä ympyröistä, omaan elämään liittyvistä ympyröistä ja omasta elämässä olevissa suhteissa. How much do you see that the problem of money is related to those cases where people are arguing, turning their backs to each other? Katso, kuinka moneen asiaan tuo raha liittyy, jossa ihmiset väittelevät ja kääntävät toisilleen selkänsä. How many times, even in our own lives, we have faced that the money, the question of money, who has it, who should have it, who should not have it. Kuinka monissa oman elämänkin ympyröissä raha on keskeinen, kellä sitä on, kellä ei tulisi olla. Expand your consciousness to that city or area that you are living in. Laajenna se nyt omaan kaupunkiisi, jossa olet, tai alue, jossa olet. How many fights between parties, political parties, are just based upon money questions? Ja kuinka monet taistelut poliittisilla ryhmillä, jotka vain ovat rahakysymyksiä. Expand it into your own country. Entä meidän maassamme? And we expand into whole planet ja ajattelemme koko planeettaa.
people are moving towards where is more money used, or it has its physical presentation. Ihmisiä vetää puolensa paikat, jossa rahaa käytetään enemmän. Fights in United Nations. Taistelut YK:ssa. So we see that money is this mysterious tool. Näemme, että tuo raha on ihmeellinen käyttöväline. Vehicle for what? Käyttöväline mihin? The criminal groups. Rikolliset järjestöt. They want to have more money. Ne haluavat lisää rahaa. Why is that? Miksi tämä oikeastaan on? Money on our level is somehow because of our state of evolution. It is something that we try to gain more. Raha on jotakin sellaista meidän kehitysvaiheessamme, jossa me pyrimme saamaan sitä lisää. So what does it symbolize? Eli mitä se meille symboloi? Why humanity feels that it is lacking the money? Miksi ihmiskunta tuntee niin, että sillä ei ole tarpeeksi rahaa? In some very concrete level it is translated that if we do not have so-called enough money, we do not have enough life. Eikö ole näin, että jos meillä ei ole niin sanotusti tarpeeksi rahaa, meiltä puuttuu niin sanotusti elämä? What does that mean? Mitä se tarkoittaa? Or that we do not have enough energy, tai että meillä ei ole tarpeeksi energiaa. So we see that our concrete mind is somehow translating that the money has to be somehow stored somewhere, that we would have enough energy or life. Näemme, että raha tulisi jollain lailla varastoida jonnekin, niin silloin meillä olisi tarpeeksi elämää tai energiaa. And this is the problem in us, that we do not understand that money is energy, like water, which has to move. Meidän tulee ymmärtää, että raha on kuten vesi, energiaa, jonka tulee liikkua. And that is the key thing for being lack of money. Ja se on tärkeä asia, jonka takia me ikään kuin olemme ilman rahaa. The first rule is to look to the sun. Ja ensimmäinen sääntö on katsoa aurinkoon. First give and then receive. Ensin antaa ja sitten saada. So we start our meditation from that occult law. To those who give shall be given. Ja niin aloitamme mietiskelymme okkultisella lailla. Ne, jotka antavat, niin heille annetaan. The more we give, the more flows in. Eli mitä enemmän annamme, sitä enemmän tulee sisään.
And this is not any contradiction when we think why the criminal organizations or groups may be very, very rich. Ja tämä ei ole ristiriidassa siihen, että rikolliset järjestöt voivat olla erittäin rikkaita. It means really give from the heart. Se tarkoittaa, että todella annamme sydämistämme, but it can be also stolen. Me annamme sydämistämme, mutta me voimme tällä tasolla myös varastaa. So we have to distinguish when we think about the occult law, what is the difference when we see very, very, very rich and powerful criminal organizations or groups. Money is concrete on our level and it can be stolen. Use wrong laws, but the karma will come. Eli meidän tulee erotella se, että jos puhumme okkultisista laista, niin voimme myös varastaa. So we go to the questions by DK. 1. If money is one of the most important things needed today for spiritual work, what is the factor which is at present deflecting it away from the work of the hierarchy? Jos raha tänä päivänä on yksi tärkeimmistä henkiseen työhön tarvittavista asioista, niin mikä on se tekijä, joka nykyisin kääntää sen pois hierarkian työstä? Two, what is my personal attitude towards money? Mikä on minun henkilökohtainen asenteeni rahaan? Do I regard it as a great and possible spiritual asset, or do I think of it in material terms? Pidänkö sitä suurena ja mahdollisena henkisenä voimavarana, vai ajattelenko sitä materiaalisin termein? In your mind, just follow this kind of exercise. Think about $1, euro, whatever is your currency, one basic coin. Ajattele meidän euroamme. And imagine two ways. Imagine this one coin traveling from your heart to the streams of just giving for someone who needs it. Ajattele tuota yhtä kolikkoa, joka lähtee sydämestäsi, että annat. Or that in that coin you buy something for yourself, what you have desired. Taikka ostat jotakin, mitä haluat, olet halunnut. And reflect these two things. Where these two ways, to what kind of expression it is leading to. Katson näitä kahta erilaista virtaa, mihinkä ne oikein johtavat. And then study this energetic difference. Ja nyt opiskele tuota kahta erilaista energiaa. What they are going to create. Mitä nämä kaksi eri suuntaa luovat.
3. What is my personal responsibility in regard to money, which passes through my hands? Mikä on henkilökohtainen vastuuni koskien rahaa, joka kulkee käsieni kautta? Am I handling it as a disciple of the masters should handle it? Käsittelenkö sitä, kuten mestareiden oppilaan tulisi sitä käsitellä? There is one physical hydra heads called money. On olemassa yksi hydran pää, jota kutsutaan rahaksi. Under this gigantic glamour is the whole humanity. Tämän jättimäisen harhan vallassa on koko ihmiskunta. Now visualize the prana flowing from the sun. Nyt katso pranaa, joka virtaa auringosta. And that reflects us how much there actually is money. Ja sen pohjalta näet, kuinka paljon itse asiassa on rahaa. We have to just learn it, to distinguish and to start to use occult ways. Meidän vain tulee huomioida se ja alkaa käyttämään okkultisia voimia. In your creative imagination, just see how the group is standing together. Näe kuinka ryhmä seisoo yhdessä in the sacred circle, pyhässä piirissä. And we uplift this gigantic glamour hydra into the air of Buddhi. This is the Scorpio month. This image is so potent in this month. Ja kuinka nostamme tuon yhdessä, tuon suuren, hirvittävän hydran buddhiseen ilmaan. And this concrete little creature, horrible creature, is drying away. Ja tuo hirvittävä olento kuivuu pois. Then turn your eyes towards humanity and ponder on the redemption of humanity through the right use of money. Ja pohdi nyt itsessäsi ihmiskunnan pelastumista rahan oikean käytön välityksellä. We see that it is expressed very concretely. Me näemme, että sitä ilmaistaan hyvin konkreettisena. A concretized energy. Konkreettisena energiana. At present largely used for purely material purposes, jota nykyään käytetään vain enimmäkseen materiaalisiin tarkoituksiin. And for the satisfaction. Ja persoonallisten halujen tyydyttämiseen. But now visualize money as a great streaming of flowing golden substance. Mutta nyt visualisoi rahaa suurena ja soljuvana kultaisen aineen virtana.
And now passing out of the control of the forces of materialism. Ja nyt siirtyen pois materialismin voimien vallasta. Into the control of the forces of light. Valon voimien hallintaan. And while we are visualizing this, let us all say together this invocative prayer. Ja kun teemme tätä, niin sanokaamme samalla yhdessä tämä invokatiivinen rukous. O thou in whom we live and move and have our being. Oi sinä, jossa me elämme ja liikumme ja jossa on olemassaolomme. The power that can make all things new. Voima, joka voi tehdä kaiken uudeksi. Turn to spiritual purposes the money in the world. Käännä maailman rahaa henkisiin tarkoituksiin. Touch the hearts of men everywhere. Kosketa jokaisen ihmisen sydäntä kaikkialla. So that they may give to the work of the hierarchy that which has hitherto been given to material satisfaction. Jotta he antaisivat hierarkian työlle sen, mikä tähän asti on annettu materiaaliseen tyydytykseen. The new group of world servers needs money in large quantities. Uusi maailman palvelijoiden ryhmä tarvitsee suuren määrän rahaa. I ask that the needed vast sums may be made available. Pyydän, että tarvittavat suuret määrät voidaan saada käytettäviksi. May this potent energy of thine be in the hands of the forces of light. Olkoon tämä sinun mahtava energiasi valon voimien käsissä. And now, visualize the work to be done by those groups which claim your present allegiance. Visualisoi nyt niiden ryhmien tekemä työ, johon tällä hetkellä osoitat sitoutumistasi. Any group which you know is attempting to carry out the hierarchical plan. Mikä tahansa ryhmä, jonka tiedät pyrkivän edesauttamaan hierarkista suunnitelmaa. Through the creative imagination and by an act of the will, see untold and unlimited sums of money pouring into the hands of those who seek to do the master's work. Luovaa mielikuvitustasi käyttäen ja tahtosi avulla. Näe sanoin kuvaamattomien ja rajattomien rahasummien virtaavan niiden käsiin, jotka pyrkivät tekemään mestareiden työtä. And now we say aloud with conviction and emphasis. Ja nyt sanomme jälleen ääneen vakaumuksella ja painottaen. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name and with faith in the response will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa hänen nimessään pyydetään, ja uskoen vastaukseen,
se tulee tapahtumaan. And we understand that faith is the substance of things hoped for, and the evidence of things not seen. Ja ymmärrämme, usko on rakennusaine toivottuihin asioihin ja todistus asioista, jotka ovat vielä näkymättömissä. Now we will ask money by our own thought. Nyt pyydämme rahaa oman ajatuksen mukaan. So when we say this together, then you fill up where you are asking money. I ask for the needed money for. Pyydän tarvittavaa rahaa. And I can demand it because. Ja voin vaatia sitä, koska. From the center which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Keskuksesta, jota me kutsumme ihmisroduksi. Rakkauden ja valon suunnitelma toteutukoon. Ja se sinetöiköön oven, jonka takana paha asuu. And now we have come to the point where we are, in our imagination, give our offering to Christ. Nyt omassa mielikuvassamme valmistaudun antamaan lahjoituksen Kristukselle. Visualize how we have gathered together at the feet of the avatar of love. Visualisoi, kuinka olemme kerätyneet rakkauden avataran jalkojen juureen. Let us say together, sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And we welcome his presence. Toivotamme hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. And now prepare to give him what you have saved from last week. Valmistaudu antamaan hänelle, mitä säästit viime viikolla. In your living imagination, offer now for him the money or what you have been saving in your mind during the previous week. Nyt lahjoita hänelle, mitä säästit hänelle edellisellä viikolla.
And now, with a careful consideration of your own responsibility to the plan, nyt huolellisesti miettien omaa vastuuta suunnitelmasta. Plan now your weekly financial cooperation with the hierarchy. Suunnittele viikoittainen rahallinen yhteistoimintasi hierarkian kanssa. And be practical and realistic, and know that if you do not give, you may not ask, for you have no right to evoke that which you do not share. Ole käytännöllinen ja realistinen ja tiedä, että jos sinä et anna, et voi myöskään pyytää, sillä sinulla ei ole oikeutta kutsua sellaista, mitä et jaa eteenpäin. Attempt now to feel the true love sweeping through you, pouring from the Christ. Pyri nyt tuntemaan todellinen rakkaus, joka pyyhkii lävitsesi, virraten Kristuksesta. Have the fixed intention to express this love to all you contact. Lujalla päätökselläsi pyri ilmaisemaan tämä rakkaus jokaiselle kohtaamallesi. It is the great, attractive and selfless agent in world affairs. Se on suuri puolensa vetävä ja pyyteetön tekijä maailman tapahtumissa. Let us stand in our imagination, visualizing the Christ in the center of this group. Näe meidät pyhässä piirissä, Kristus tämän piirin keskellä.
and become open door for his love. Ja tulee avoimeksi oveksi hänen rakkaudelleen. Let this love to be spread around into the world, into the aura of humanity. Annamme tämän rakkauden virrata kauttamme, joka virtaa ihmiskunnan auraan. And thus visualize that we become a needle of light and love. Ja näe, että tulemme rakkauden ja valopilariksi. We have been taking into our work addition. Olemme ottaneet lisäyksen työhömme because of this hugely important moment in humanity, tässä erittäin tärkeässä ihmiskunnan olevassa hetkessä. What is happening in the destiny triangle of humanity, joka tapahtuu ihmiskunnan kohtalon kolmiossa. Expressed out from this by these three countries, America, United States of America, Great Britain and Russia, joka muodostuu kolmen maan, eli Yhdysvaltojen, Ison-Britannian ja Venäjän taholta. The election is now coming in USA ja tulee nuo presidentin vaalit Yhdysvalloissa, which is hugely affecting the destiny of humanity, joka erittäin voimallisesti vaikuttaa ihmiskunnan kohtaloon. This president is leading America through the period of the end of the forerunner. Sillä tämä presidentti johtaa sitten edelläkävijöiden aikakauden loppuun. We have been using the great invocation number 2, invoking the energies from hierarchy and the presence of the greater beings directing this phenomenon. Olemme pyytäneet hierarkialta apua ohjata tätä tapahtumaa läpi. Suuren invokaation numero 2 muodossa. So we now sound the great invocation number 2 in English. Lausumme tuon invokaation englanniksi. Let the Lords of Liberation issue forth. Let them bring succor to the sons of men. Let the ruler, rider from the secret place come forth, and coming save. Come forth, Almighty One. Let the souls of men awaken to the light, and may they stand with massed intent. Let the fiat of the Lord go forth. The end of woe has come. Come forth, Almighty One. The hour of service of the saving force has now arrived. Let it be spread abroad, Almighty One. Let light and love and power and death fulfill the purpose of the coming one.
The will to save is here. The love to carry forth the work is widely spread abroad. The active aid of all who know the truth is also here. Come forth, O Mighty One, and blend these three. Construct a great defending wall. The rule of evil now must end. And for closing we sound sacred word Om 3 times very consciously, precipitating the love into world of the threefold personality. Lausukaamme nyt Om 3 hyvin tietoisesti, samalla jouduttaen rakkauden ilmaantumista kolminaisen persoonallisuuden maailmoissa. Thank you, dearest friends. Kiitämme, rakkaat ystävät. Thank you for your presence and for your participation. Kiitämme osallistumisestanne ja läsnäolostanne. And we give our gratitude to Christ for his presence. Kiitämme Kristusta hänen läsnäolostaan. Keeping in our minds that this is the full moon week, pitäen mielissämme, että tämä on täydenkuun viikko. So we practice even deeper standing within, harjoitutamme yhä vain syvempää yhteistä seisomista sisäisyydessämme. And helping these energies pouring from Christ and through hierarchy, through us, advancing these balancing energies to enter. Ja annamme näiden tasapainottavien energioiden, jotka virtaavat Kristuksesta hierarkian kautta ja meidän kauttamme maailmaan, virrata kauttamme. So very many blessings and lots of love to everybody. Paljon siunauksia ja rakkautta kaikille. And now, namaste from Finland ja namaste täältä etelästä. Give
true Spirit to us